Minä olen Liisa ja opiskelen lukiossa Tallinnassa. Minun koulupäivä alkaa yleensä kello 8:30, mutta joskus myöhemmin. Minulla on monta eri ainetta. Opiskelen esimerkiksi matematiikkaa, englantia, suomea, historiaa ja biologiaa. Päivät ovat erilaisia, koska lukujärjestys vaihtuu. Minulla on yleensä 4 tai 5 tuntia päivässä. Lukiossa opiskellaan paljon teoriaa. Me luemme tekstejä, kirjoitamme muistiinpanoja ja teemme tehtäviä. Joskus meillä on myös ryhmätöitä ja esityksiä. Minusta ne ovat kiinnostavia, mutta joskus vähän vaikeita. Minä pidän erityisesti Suomen tunnista, koska siellä puhumme paljon ja opimme käyttämään kieltä oikeissa tilanteissa. Opettaja antaa meillä usein tehtäviä, joissa pitää kertoa oma mielipide. Koulupäivän aikana meillä on taukoja. Minä syön lounasta koulussa ja jutellen kavereiden kanssa. Se on mukava hetki päivässä. Koulupäivän loppu yleensä kello 3 tai 4. Illalla teen kotitehtäviä ja joskus opiskelen kokeeseen. Minusta lukio on hyvä paikka, koska siellä oppii paljon eri asioita ja saa hyvät valmiudet tulevaisuutta varten.